aamupäivää sinne seminaaria seuraaville. Joo, tosiaan käyn läpi näitä lasten ja nuorten lihavuuden ehkäisyyn liittyviä asioita ja lähinnä keskityn tähän yhteistyöhön, mitä tarvitaan. Että Sadun esityksessä tuli jo tosi hyvin niitä perusperiaatteita, mitä käypähoitosuositukseen on kirjattu lasten lihavuuden ehkäisystä, jotka koskee siis sekä lapsia, nuoria että aikuisia, mutta nostan sieltä tiettyjä asioita ja vähän esimerkkien avulla käyn myös läpi tätä asiaa. Mutta ihan ensin tosiaan tähän tuoreeseen tilastoon, joka on julkaistu tällä viikolla, eli 9. päivä keskiviikkona, lasten ja nuorten ylipaino ja lihavuus, tiedot vuodelta 2019. Ja tämä tilastohan julkaistiin ensimmäistä kertaa viime vuonna, ja koski siis vuoden 2018 tuloksia. Ja tämä on ainutlaatuista, että meillä nyt on tilastotietoa näinkin kattavasti ja tietoa, joka perustuu tuonne perusterveydenhuollon neuvoloissa ja kouluterveydenhuollossa tehtyihin pituus- ja painomittauksiin ja siellä tehtyihin kirjauksiin. Eli pituus- ja painotiedot on ollut osa avohilmotiedonkeruuta jo vuodesta 2011, mutta tiedot on ollut vielä melko puutteellisia, että seurantatietoja ehkä tuolta 2014 vuodesta voidaan esittää. Eli tämä on nyt toinen tämmöinen tilastoraportti, missä hyödynnetään avohilmotietoja. Ja tässä on iso BMI:tä käytetty tosiaan lihavuuden määrittelemisessä, ja vähintään ylipainoisia on lapset, joiden iso BMI on 25 tai enemmän. Ja tämän tuoreen tilaston mukaan luvut ei ole juurikaan muuttunut niistä, mitä Riitta Veijola tuossa aamulla aikaisemmin esitti, eli pojista 27%, jos tarkastellaan koko tätä 2-16-vuotiaiden ikäryhmää, ja 17% tytöistä oli vähintään ylipainoisia. Ja taas lihaviksi iso BMI:n mukaan, eli 30 tai enemmän tuo iso BMI, aikuisen painoindeksi ja vastaava painoindeksi, niin 8% pojista ja 4% tytöistä voidaan määritellä sen mukaan lihaviksi. Ja tässä näette vielä tämän tarkastelun, kun on tarkasteltu tätä ylipainosten ja lihavien osuutta myös sitten kolmessa ikäryhmässä, eli 2-16-vuotiaat, niin siellä pojista 24%, tytöistä 15% on vähintään ylipainoisia, 7-12-vuotiaista vastaava osuus on 28% ja tytöistä 18%. Ja sitten kun tarkastellaan yläkouluikäisiä, eli 13-16-vuotiaita, niin pojista 29% ja tytöistä 20% on vähintään ylipainoisia. Ja ylipainon ja lihavuuden yleisyydessä on havaittavissa alueellisia eroja. Eli tässä vielä tämä vähintään ylipainoisten 2-16-vuotiaiden lasten ja nuorten osuus, eli voidaan sanoa, että joka neljäs poika, hieman useampi kuin joka neljäs poika ja lähes joka viides tyttö on ylipainoinen. Tässä näette vielä pylväskuvioina nämä ikäryhmäkohtaiset ylipainon ja lihavuuden yleisyysluvut, ja niin kuin tuosta jo varmaan aikaisemmin huomasitte, niin mitä vanhemmasta lapsesta on kysymys, niin sitä yleisempää ylipaino on. Eli ylipaino on yleisempää tuolla kouluiässä kuin alle kouluiässä, ja se on yleisempää pojilla kuin tytöillä. Ja tässä näette näitä alueeroja, joista mainitsin. Nämä aika lailla noudattaa samoja alueellisia eroja kuin mitä on todettavissa aikuisväestön terveystutkimuksista, eli Uudellamaalla on hoikemmat aikuiset, niin myös lapsilla Uudenmaan alueella pääkaupunkiseudulla lasten ylipaino on harvinaisempaa kuin esimerkiksi Pohjois-Karjalan tai tuolla Länsi-Pohjan Lapin seudulla Pohjois-Suomessa.
Mutta kuten näette, niin tässä kartassa on vielä paljon harmaita alueita, ja tämä harmaa tarkoittaa sitä, että tietoja ei ole. Eli ei tarkoita sitä, että ylipainoa ei olisi, vaan tietoja tuolla meidän avohilmorekisterissä ei ole. Ja se tiedon puutehan nimenomaan, niin kuin jo Riitta Veijola sanoi, että johtuu siitä teknisestä tiedonsiirron ongelmista, ei siitä, että sitä tietoa ei olisi siellä neuvoloissa ja kouluterveydenhuollossa. Et kun lapset käy neuvolassa ja mitataan ja punnitaan, niin kyllä ne tiedot sinne kirjataan potilastietojärjestelmään, että saadaan kasvukäyrät piirrettyä, mutta ne ei siirry tänne avohilmoon vielä tällä hetkellä. Toivottavasti jatkossa tilanne sitten paranee. Tässä vielä sairaanhoitopiireittäin lasten, tässä on siis tarkasteltu koko tätä 2-16-vuotiaiden lasten ja nuorten osuutta, vihreät on poikia ja oranssit tyttöjä, ja näette tässä myös eroja. Eli täällä tämä HUSin alueella niin ylipainoisuus on hieman vähäisempää tai harvinaisempaa kuin muilla alueilla tai koko maassa, sekä tytöillä että pojilla. Tässä vielä vähän trendikuvaa. Toisaalta nyt tässä korostaisin sitä, että on aika lyhyt tämä aikajakso, milloin on saatavina näitä tilastotietoja, ja varsinkin tuolla 2014-2015 nämä tiedot on vielä hyvin puutteelliset, eli siinä vaiheessa koko maan tasollakaan niitä tietoja ei tosiaankaan ollut vielä kovin suuresta osasta kuntia saatavana, mutta toisaalta niiden tietojen pohjalta, jos se asia otetaan nyt huomioon, niin voidaan sanoa, että muutosta ei juurikaan ole tuossa alle kouluikäisillä tapahtunut. Ei myöskään 7-12-vuotiailla. Ehkä tuossa pojilla voidaan havaita tuommoista lievää nousua, mutta se, että onko se merkitsevää nousua, niin sitä on vaikea tämän aineiston perusteella ainakaan vielä sanoa, koska tiedot on tosiaan vielä puutteelliset, ja sitten toisaalta rekisteriaineistossahan on myös tekijöitä, jotka pitää ottaa huomioon, eli sama lapsi on siellä useampana vuonna rekisteriaineistossa mukana ja siirtyy vähän ikäryhmästä toiseen, kun kasvaa, koska nämä on tosiaan potilastietojärjestelmän tietoja, mistä ne tiedot kerätään. Ja samoin myös tässä 13-16-vuotiaiden osalta niin kovin suurta muutosta ei ole tapahtunut. Ehkä tässäkin poikien osalta näkyisi tämmöinen pieni hienoinen nouseva trendi, mutta katsotaan, miltä seuraavan vuoden tilastot sitten näyttää. Ja tosiaan avohilmosta todellakaan ei ihan kaikista kunnista vielä ole saatavana tietoja. Tässä näette, että myös niin kuin ikäryhmittäin on hieman eroja, että neuvola-ikäisten lasten tietoja hieman paremmin saadaan tuonne meidän avohilmoon kuin vaikka sitten kouluikäisiä, mutta nämä samat alueet tässä on sellaisia, joista joko se tietojen kattavuus on 0-25%. Eli tähän tarkasteluun otettiin vain sellaiset kunnat, joissa tietojen kattavuus, eli lasten pituus- ja painotietojen kattavuus oli vähintään 50%. Eli se tarkoittaa sitä, että lapsilta on niitä vähintään yksi käynti, jolloin on mitattu pituus ja paino suhteessa siihen alueen kunkin ikäisen lapsiväestöön. Lisätietoja löydätte tästä tilastosta, niin tässä on linkki koko siihen tilastoraporttiin, ja lisäksi näitä aluekohtaisia tietoja voitte tarkastella tuolta karttaesityksestä ja kuntakohtaisia tulostiivistelmiä myös. Ja yhteystiedot tuonne Finlapset-rekisteriseurantaan, joka tätä järjestelmää kehittää ja ylläpitää. Otan ihan vielä pikaisesti tähän kaksi artikkelia taikka tutkimuksesta tiiviisti julkaisua, jotka on tehty kouluterveyskyselyn tuloksista, jossa me tarkasteltiin sitä, että miten ylipaino on yhteydessä nuorten elämänlaatuun ja koettuun terveyteen ja elintapoihin. Ja kouluterveyskyselyn tulosten mukaan niin niillä nuorilla, ketkä oli vähintään ylipainoisia, niin ylipaino oli yhteydessä
useisiin terveyskäyttäytymisen ja useaan fyysistä ja psyykkistä hyvinvointia kuvaavaan tekijään. Eli tähän on listannut sellaiset asiat, jotka oli yhteydessä sekä 8-9-luokkalaisten, lukiolaisten että ammatillisessa oppilaitoksessa opiskelevien nuorten osalta sekä tytöillä että pojilla. Yritän vähän nopeuttaa, kun ollaan pikkusen aikataulusta jäljessä, niin menen hieman eteenpäin. Eli siis lasten ja nuorten ylipainon ehkäisyssä tarvitaan yhteistyötä. Se oli mun puheenvuoron otsikossakin ja nostin tähän vielä WHO:n tämän lasten Ending Childhood Obesity-raportin, jossa on myös hyvin vahvasti tämä yhteistyö ja koko yhteiskunnan rooli lasten lihavuuden ehkäisystä nostettu. Eli siinä on keskeisenä niin vaikuttaminen tähän lihavuutta edistävään elinympäristön kehittäminen terveellisemmäksi ja painopiste keskeisiin näihin elämänkaaren vaiheisiin, joita Satukin mainitsi, mutta myös lasten lihavuuden hoidon tehostaminen siellä nostetaan. Ja Pekka Jousilahti avauspuheenvuorossaan tähän WHO:n kansantautien ehkäisyn ja hoidon toimintaohjelmaan ja siihen liittyviin tavoitteisiin viittasikin. Niin, eli Satu nosti tosiaan ne käypähoidon ne perusperiaatteet, mitkä pätee myös lasten lihavuuden ehkäisyssä, niin nostin tähän oikeastaan tämmöisen yhden kuvion ja käydään vähän tästä sitten läpi sitä, että minkälaisia rooleja kullakin toimijalla on. Eli päätöksenteon roolistahan tulee myöhemmin tänään vielä tämän politiikkatoimien toimista Sirpa Sarlion puheenvuoro, mutta käypähoitosuosituksessa on hyvin vahvasti myös nostettu tietysti terveydenhuollon ammattilaisten rooli, lasten kasvun seurannan ja koko perheen elintapaohjauksen näkökulmasta. Ja se, että on moniammatilliset hoitoketjut ja hoitopolut, ylipaino tunnistetaan ja puheeksi otetaan, ja siitä puheeksi ottamisesta on tänään sitten vielä myöhemmin puheenvuoro. Ja ravitsemusohjaus ja liikunta tulee myös myöhemmissä puheenvuoroissa niin vielä tarkemmin läpi. Koululla ja varhaiskasvatuksella on tietysti lasten lihavuuden ehkäisyn näkökulmasta keskeinen rooli, kun lapset on kuitenkin suuren osan arkipäivästään siellä päiväkodissa tai koulussa. Ja niihin ympäristöihin on tosi paljon panostettukin viime aikoina. Meillä on liikkuva kouluohjelma, josta tänään kuullaan myöhemmin, ja myös liikkuva varhaiskasvatus. Ja sitten monessa kunnassa on mietitty myös tätä kouluruokailua, päiväkotiruokailua ja kehitetty sitä sydänmerkkikriteerit täyttäviksi. Liikuntatoimella, nostan sen vielä noissa esimerkeissä esille, on merkittävä rooli matalan kynnyksen liikuntapalvelujen toteuttamisessa ja järjestämisessä, liikuntaneuvonnassa ja ryhmätoiminnassa. Yhdyskuntasuunnittelu, eli lähi- ja luontoliikuntapaikat, matalan kynnyksen liikuntapaikat, liikuntapalvelut ja turvallinen ja terveellinen ympäristö, esimerkiksi kattava kattava kevyen liikenteen verkosto ja toki myös joukkoliikenne lisää varmasti aktiivista liikkumista enemmän kuin omalla autolla kulkeminen. Järjestöjen roolista on tänään puheenvuoro ja nimenomaan tästä puheeksioton näkökulmasta. Järjestöt tekevät erittäin merkittävää työtä terveyden edistämisen saralla. Paljon hankkeita, paljon materiaalia, tietopaketteja, työkaluja sinne terveydenhuollon toimijoille. Ja järjestöt on keskeisessä roolissa myös matalan kynnyksen liikuntapalvelujen ja terveellisen ravitsemuksen edistämisen liittyvässä toiminnassa. Koulutuksesta tulikin puhetta tuossa jo kysymyksissä, jotka suunnattiin Kirsille ja Riitalle, eli siitä, että mitenkä terveydenhuollon koulutuksessa huomioidaan terveyden edistäminen, nämä esimerkiksi käypähoitosuositukset, ravitsemussuositukset ja minkälainen osaaminen on ravitsemus- ja liikuntaneuvontaan ja näihin menetelmiin elintapaohjauksessa.
Elintarvikealalla on tietysti ja koko ruoka-alalla iso merkitys, ja nostan sitäkin vielä tuossa esimerkkeissä esille. Eli ravitsemussuositusten mukaisten aterioiden tarjoaminen esim. Joukkoruokailussa, todella tärkeä ja keskeinen koulu- ja varhaiskasvatus ympäristöissä, esimerkiksi kun puhutaan lastenlihavuuden ehkäisystä, mutta sitten ihan koko yhteiskunnan tasolla vaikuttamassa siihen, että minkälaisia valintoja ihmiset tuolla kaupassa ja arjessaan pystyy tekemään, niin ravintosisältömerkinnät tuotteissa ja aterioissa ja myös terveellisten elintarvikkeiden tuotekehitys ja markkinointi. Ja niin kuin tuossa jo Satu viittasi, niin tavoite ja toivottavaa olisi, että tuotteet, joita lapsille markkinoidaan, olisi terveyttä edistäviä, että epäterveellisiä elintarvikkeita ei mainostettaisi lapsille ja nuorille. Ja tämä koskee varmasti monia tapoja markkinoida. Ihan pikaisesti pomppaan tämän yli, mutta me ollaan tehty tällainen Kunta päättää -julkaisu 3 vuotta sitten jo. Tästä löytyy tosi hyviä vinkinomaisia toimia sinne kuntaan ravitsemuksen, liikunnan ja lihavuuden ehkäisystä kuntalaisten arjessa. Pomppasin tuon hyvinvointikertomuksen yli ajan takia, mutta hyvinvointikertomustyöhän on siellä kunnassa tosi tärkeässä roolissa esimerkiksi moniammatillisen yhteistyön työn järjestämisessä ja toteuttamisessa. Eli se, että siellä on moniammatillinen tiimi tekemässä sitä hyvinvointikertomusta ja myös sitten siinä kuntastrategiassa näitä asioita kirjataan, niin on tosi tärkeää. Tässä on tämmöinen tuore gradutyö Itä-Suomen yliopistosta, Dien Hongin työ, jossa hän on tarkastellut, miten lasten ylipainon ja lihavuuden ehkäisy ja hyvinvointia edistävät ruokailutottumukset, niiden tukeminen on otettu huomioon kunnan hyvinvointikertomuksessa. Ja hänellä oli siinä työssänsä kaiken kaikkiaan, hän löysi sähköisestä hyvinvointikertomuksesta tai googlettamalla tai kuntien verkkosivuilta niin näitä hyvinvointikertomuksia, joita yhteensä 155 löytyi sähköisessä muodossa. Ja sitten tässä näette, että kuinka monesta niistä löytyi lasten ja nuorten ylipainon indikaattoreita ja kuinka monessa oli ylipainon indikaattoreita ja ruokailutottumuksiin liittyviä toimenpiteitä, niin siellä oli 58 näitä mainittu. Mutta 69 oli tarkasteltu kuitenkin lasten ja nuorten ylipainon indikaattoreita ja kuvausta siitä yleisyydestä. Nämä on siltä ajalta, että välttämättä kun näitä on tehty näitä kertomuksia, niin ei ole ollut vielä nämä avohilmo 2018 kuntakohtaisekkaan tulokset kuntien käytettävissä, että jatkossa toivottavasti sitten niitäkin pystytään paremmin huomioimaan. Ja sinne oli kirjattu monenlaisia toimenpiteitä terveellisten ruokatottumusten edistämiseksi. Varhaiskasvatukseen saperemenetelmää, ruokailusuositusten käyttöönottoa, makuaakkoset diplomia sinne varhaiskasvatukseen, vasukeskustelut vanhempien kanssa ja ravitsemusasioiden nostaminen siellä. Ja ravitsemustoimenpiteitä koulussa myös, että kouluruokailusuositus paremmin tai otetaan käyttöön, makuraadit ja kehittämistyö kouluruokailuun liittyen, ravitsemukseen liittyviä teemapäiviä ja niin edelleen. Eli tutustukaa tähän, tämä on tosi mielenkiintoista työtä ja tästä varmasti voi olla siellä hyvinvointikertomustyössä kunnissa myös hyötyä. Sitten aivan pikaisesti, mä olen nyt ylittänyt ajan, mutta toisaalta pääsin aloittamaan aika paljon myöhemmin, niin otan nämä esimerkit kuitenkin vielä, koska mun mielestä nämä on tosi kivoja kunnille, eli minkälaista yhteistyötä perheiden terveellisten elintapojen edistämiseksi tehdään. Sastamalassa esimerkiksi on tämmöinen terve ja liikkuva Sastamala. Siellä on moniammatillinen yhteistyö, siellä on lastenneuvolassa, neuvokas perhe käytössä, varhaiskasvatuksessa Sapere, liikkuva koulu, sitten on perheliikuntaneuvola ja sitten on vielä niin kuin urheiluseurat ja järjestöt vähävaraisten perheiden tukena. No, Nokian kaupungilla on
myös hyvää eri hallinnonalojen yhteistyötä terveellisten elintapojen edistämiseksi. Siellä on esimerkiksi kaupungin tason ravitsemussuunnitelma ja siellä on otettu sydänmerkkiateriat käyttöön. Ja kuntalaisten elintapamuutokseen järjestetään tukea, luentoja ja liikuntaneuvontaa tarjotaan sekä aikuisväestölle että lapsiperheille. Lappeenrannassa on myös liikuntaneuvonta tosi hienosti sitä tehostettu, eli sitä on tarjolla kaikille ilmaista maksutonta neuvontaa liian vähän liikkuville kuntalaisille. Ja myös kouluihin on palkattu liikkuva koulu ohjelma osana liikunnan ohjaajia ja fysioterapeutti. Ja sitten on liikunnan kortit vielä aikuisille ja nuorille ja lapsille, joilla on ylipainoa. Ravitsemusterveyden edistämistyötä tehdään monessa kunnassa ja maakunnassa hienosti. Tässä on esimerkkinä Päijät-Hämeen moniammatillinen ravitsemusterveyden edistämisen suunnitelma, jossa on tosiaan niin moniammatillisuus ja eri-ikäisen väestön ravitsemusterveyden edistäminen huomioitu. Pohjois-Karjalassa on moniammatillinen laaja yhteistyö lasten lihavuuden ehkäisyn ja hoidon hoitoketjutyössä erikoissairaanhoidon ja perusterveydenhuollon välillä, ja siinä on tosiaan niin kuin hyvin moniammatillinen työryhmä sitä kehittänyt ja säännöllisiä kokoontumisia. Ja sitten vielä nostan tähän ravitsemussitoumuksen osana niin kuin ruokapalvelujen mahdollisuutta osallistua tähän terveellisten ruokavalintojen edistämiseen ja terveellisen ravitsemuksen edistämiseen. Eli tämä on ruoka-alan, elintarvikealan toimijoille, eli vapaaehtoinen sitoumus, jonka toimija voi tehdä näillä sisältöalueilla, mitkä tässä näkyy, 8 sisältöaluetta. Ja esimerkiksi lasten tuotteista tai kasvisten lisäämisestä on tehtykin jo kivasti näitä sitoumuksia. Sydänmerkin jo mainitsinkin, ja tässä kaikki. Kiitos paljon mielenkiinnosta. Kiitos Päivi. Ihan mahtavaa työtä THL tekee, siis tämä kartoitustyö, mitä te olette nyt tehneet vuosien varrella, joka auttaa meitä ymmärtämään, että missä näitä hyviä pisteitä Suomessa on, niin sehän on aivan äärimmäisen tärkeää. Ja nyt eikö niin, että nämä, kun meillä on näitä hyviä esimerkkejä, niin nämä pitäisi ottaa opiksi, näistä pitäisi monistaa, varastaa ja parastaa ja näin saada sitten näitä hyviä malleja leviämään ympäri Suomen. Et kyllä meillä osataan, ihan toden totta, tämä on nyt selvästi nähtävissä. Meillä on Riitta Veijolalta kysymys. Tuu tänne, niin kuuluu mikrofonista. Mä vaan kommentoisin tota, että noi on todella ilahduttavia esimerkkejä ja osoittaa juuri sen, että sieltä ruohonjuuritasolta paikallisesti aktiiviset ihmiset, jotka innostuu asiasta ja niin sanotusti laittaa toimeksi, niin se tuottaa tulosta. Varmasti paljon paremmin kuin jotenkin ylhäältä annettuna määräyksinä. Kyllä, mutta samanaikaisesti pitää todeta se, että ei tämä lihavuuden hoito ja ehkäisy voi olla yksinomaan tällaisten tulisielujen kautta tapahtuvaa, vaan meillä pitäisi olla rakenteet, jotka turvaa sen. Et sitten kun se innokas ihminen löytyy, niin hän voi toteuttaa sen. Ja jotta se saataisiin alueellisesti toteutumaan joka puolella, niin luultavasti tarvitaan niitä määräyksiä ja velvoitteita, että asialle täytyy tehdä jotain. Kyllä. Päivi, sano vaan. Joo, haluaisin vielä sanoa, että nämä olivat todella vain esimerkkejä, että monessa kunnassa, maakunnissa ja alueella tehdään aivan erinomaista työtä. Esitykseen ei kaikki edes tietenkään mahtunut, mutta nämä olivat esimerkkejä. Kiitos kaikille tosiaan kuntayhteistyökumppaneille, jotka on lähettänyt näitä esimerkkejä, ja ne on ollut THL:n vaikuttavat toimet sivustolla, ja sieltä niitä poimin. Hyvä. Kiitos paljon Päivi. Kiitos myöskin aktiivisesta keskustelusta.